Ensimmäinen erä. Hoi! No hyvä! Hyvä Veera. Hyvä. Noin vaan. Noin. Ja kierrä pois. Ja takakäsi. Vastaan noin. Liiku vaan. Kierrä pois. Ja liiku. Sitten lähde vaan tekee. Oma juttu. Kädet eellä ja jalka perään. Noin, kättä ensi alle. Kaivaa ja takasuora. Kaivaa. Oman suojan verran. Droppaan kanssa. Töitä. Käsi jalka. No, just hyvä. Oi, hyvä. Kierrä pois, kierrä pois, kierrä pois. Maltilla. Tarkasti. Hyvä. Paljon. Töitä vaan. Lähde vaan nyt eteen, Veera. 30 sekkaa. Kädet Töitä alle. vaan. Koko ajan töitä nyt. Käsillä sinne vaan. Ja jalka. 20 sekkaa. Veera, jalka. Ja vastaa sinne. Heti vastaan. 10. Stop! Ja se ottaa nyt puolella. Hoi! Ai. Stop! No jaksin tätä usein. Pidä syvä henki. Mitä tehdä enemmän? Jos sä suojat sun kädet ulkona, niin se on kumpi? Tulee semmoista, että hanskat kiinni. Aina ennen kuin sä lähdet potkimaan, että jos sä potkit pelkästään, lähde vaan rohkeasti lyömään. Noniin, hyvä oma voisi. Toinen erä. Voi! Nyt vaan liikettä vielä. Liikettä vaan. Hyvä. Noin just. Just. Hyvä, just noin. Paina vaan. Noin ja vastaat tuohon. Pidä vaan aloitteet siellä. Noin, Hyvä. Sama juttu. Takimainen vaan sinne. Ota vaan alas. Lähde vaan. Paina. Tarkasti ne kädet. Ja Stop! Voi! Maltilla. 30 sekkaa olet mennyt. takat. Veera etupotku. Pää. Etupotku pää. Ja jalka. Ja vastaat. Kädet alle. Työtä vaan Vennu. Hyvä. Just noin. Stop! Nyt lyömme. Hei. Voi! Minuutti aikaa. Nyt otan niin. Lähde vaan hakee sinne. Pidä painettu. Eteenpäin. Oikeesti se etupotku sinne päähän nyt. Katse eteen. Liiku. Suoraan vaan se etupotku päähän. Veera. Maltilla. Ja potku Veera. No. Ja uutta vaan. Keskeltä kiinni. Kierrä pois. Ja taas malttia. 20. Kädet on ihan auki sinne etupotku nyt. Just noin. Älä vaan Vennu. 15 Ja sekkaa. vielä. Loppukiri nyt. Aina vaan. Loppukiri. Töitä vaan nyt Veera.
Töitä vaan. Ja kierrä pois. Stop! Ei iskyä niskaan. Teko aika. Fight! Stop! Ja siihen rauhassa hengellä syvemmällä hampaa. Sama juttu. Kun sulle tulee suojaukselta tähän mennään, pidemmän päätä ei saa kääntää. Leuka alas, kädet suoraan hyppää. Sun pitää lähteä itse olemaan liikenne. Silloin kun sä menet eteenpäin, niin se ei pääse toiseen. Käsi ja jalka. Viimeinen erä. Teet nyt töitä niin paljon kuin vaan ikinä pystyy. Jani, Vielä vähän enemmän. DJ. Varmaan Jos on vapaa, niin avustajat käydä. Avustajat kehästä! käännätte sitten. Lyönti. Nyt vaan sen. Ihan. Kolmas erä. Fight! Töitä vaan vähän. Nyt vaan töitä enemmän. Hyvä! Töitä vaan nyt. Potkut ylemmäs. Hyvä. No, paina vaan! Nosta lanttuun se etuposku. Ja sit liikkuu. Vielä. Onko sekuntia? Kerto posku päähän, anna mennä. Noin. Maltilla vaan. Kato paikka. Hyvä. Ja vastaan. Hyvä. Lähde vaan. Noin. Maltilla Ja vaan. sitten läks. Sinne vaan. Töihin. Paikka. Viimeinen minuutti vielä. Nyt anna palaa vaan. Minuutti aikaa. Töitä vaan. Liikkuu sivulle. Ja taas. Ja se jalka. Hyvä. Paina vaan Veera. Loppuun asti. Noin, hyvä. Vielä vaan. Veera. Töitä. Mene. Töitä. Fight! Niin ja päälle. Töitä Puoli vaan. minsaa enää. Sitten on. Töitä vaan nyt. Loppu Takimainen kiinni. kanssa. Hyvä. Noin. Noin, hyvä. Töitä vaan hei Takimainen. nyt. Töitä vaan. Vielä vaan. Lyö Takimainenkin. Jaksaa. Noin. Hyvä. Heti uppos. Noin. Viimeinen 10 sekkaa. Nyt töitä. Nyt vaan. Mene vaan. Prässä. Takimainen kanssa. Vielä vaan. Noin. Noin, hyvä. Vielä kökkiin. Stop! Noin. Joo. Messakin. Ja tämän tiukan ottelun voittaja tuomariäänin 3-0 sinisen kulman Anna-Kaisa Hokkanen. Annetaan aplodit vielä hienossyötelleelle Veera Kannuskoulu. Thank you.